Onpa upea sauma. Sinikan uusi silkkipaino tekee ihmeitä. Kevätkokoelmastamme tulee todellinen menestys. Nyt lyömme kaikki ällikältä. No nyt ne Apulanta-kundit on seonnut ihan täysin. Singlet 2004-2009. Nyt kaupoissa! Siinä on muovikuoret ja nelivärikannet. Se on tuplalevy ja siinä on 26 biisiä. Sanoit sä 26 biisiä? Kyllä, 26 biisiä. Kuusi biisiä! Simo, olemme nyt tunteneet toisemme jo 19 vuotta. Onko siitä todellakin jo niin kauan? Kyllä. Aika tuntuu kuin lentäneen silkkisin siivin. Tiedätkö, olen ajatellut. Toni ja Sipe tässä Apulonnan varastolta, terve. Me ollaan just julkaistu Singlet 2004-2009. Ei mitään lällärikamaa. Minusta, Simo, meidän on tullut aika ottaa seuraava askel. Me olemme kypsiä siihen. Simo, meidän on julkaistava single-kokoelma.